Sitten olisi tämmönen Sonin CD-soitin vaihtaja ollut, mikä tuli tuossa löydettyä. Kun joku oli heittänyt roskiin. Ja ainakin mitä tässä testaan, niin näyttää ihan hyvin toimivan. Täältä saa levyt auki ja vaihtaa esiin. Ja sieltä vaihtelee näitä levyjä ja siellä on sitten löyty The Rootsin CD:kin tuosta sitten. Sitten niin katsotaan mitä se sanoo. Mahtaako lähteä soittamaan? Ja hyvin näyttää soittavan. En pysty nyt just pistämään ääniä sinne, mutta hyvin näyttää toimivat. Sen verran täytyy jonkun verran putsata melko pölyinen on sekä sisältä että ulkoa, mutta eiköhän tästä ihan hyvää vekotin tule. Ja siltä näyttää CD-soitin sisältäpäin. Ihan näteltä, ja nyt on varsinkin kun on hiukan putsattu pölyjä tosta, niin laitetaan takas kiinni ja kotiteatteriin ja katsotaan miltä se kuulostaa.